Viikon loppu on alkanut. Nyt ollaan menossa käärmenäättelyyn. Eemi ja... Mitäs Eljami? Näytätkö peukalota? Matelianäyttely. Tiikerin pyytty. Kuningas Poo. Onko sinä tehnyt poikasia ikinä? No nyt kolmisen viikkoa sitten parittelivat aika topakasta. Mitenkä pitkään ne sitten odottaa? Semmoinen 90 vuotta. Okei. Että tiedossa voisi vaikka ollakin. Voisi olla. On, kato miten pitkä häntä. Kato, että sinä pitää omenata. Tuolla on noin iso tuo poikallis. Nyt se tulee tänne. Tänne tervehtimään. Nämä ei pure. Se ei ainakaan minua vielä purru. Että... Kato, tuli oikein poseeraamaan tuohon kameralle. Kato. Nämä on sama. Kato. Onko se on se kuristava käärme? Joo, meillä on kaikki kuristajia, mutta tämä on se, mutta tämä kuristaa. Joo, minä pitelin äsken tuolla yksi käärmeitä. No se on semmoinen, että se ei hirveästi kuristaa. Okei, okay. Uskallankohan minä kuristaa? Anna kauan. Mitenköhän paljon se kuristaa? Ei tämä hengitä kuristaa, mutta tämä tuntuu, että tämä on ihan eri tapaa. Ei hengitä kurista. Ja ihan pidät niinku kukkaa kämmenellä. Mutta eikö otan napakaan otteen? Mutta ei kuitenkaan niinku kurista, paitsi heti kun puhuu, niin... Se tuntee ton värinän tossa, jos se siitä rupeaa paljon. Tämähän ei pure. Ei. Ihan vapaasti mennä just tolle. Älä mennä vaan just noin. Sä puhut, niin se painaa pikkasen tohon perenkiertoon jo. Tääkin on ihan vasta syönyt, että ei. Nyt ei hei, nyt auki suu. Auki suu. Tulee hymy. Hymy tulee. Ei tullut hymy. No sieltäpä se katteli. No ja kun ei pää ees saa hosuuta, niin se on noin rauhallinen. No, ottiko napakaan? Joo, aikakin, mutta ei tuo ei, paha. Ei, ei. Tuolla tietoisella puolella. Joo, se oli käärmennäyttely. Olihan siellä monenlaista. Itse en ruvennut kyllä sitä kuristamatta kiermettä ottamaan, niin vaimo otti kaalalle. Ei kehto riskiä ottaa, että minun tuurille olisi kuristanut hengiltä, niin jäisi huominen pitkä lenkki juoksematta. Kun on huomenna 3 tunnin lenkki, niin ei voi ottaa riskiä, että joku helvetin kierme kuristaa minut tänne. Joo, siinäpä on nyt uusi kiuas. Kota. Lasiluukut ja mitä siellä on? Siellä on putkenpätkä ja onko siellä ohjekirjakki? Entinen kiuas alkaa olla tiesä päässä, niin semmonen tuli kotaa kiuas. Tämähän tullut on niinku kiviä täytteen ympärissä nämä ritilöhen välit. Vaimo aina valittaa kalahajusta, kalaa haisee. Aina kun kalasta tulee, niin pesee käit, haisee kalaa. No, täytyy sanoa, niin kyllähän se silli tuoksahtaa aina muuten niin sormista, että ei se paljon tuo naisen värkki niin ero sitä kalahajusta, että kyllä se silli ihan tuoksuu muuten niin aina näistä kahdesta sormesta, kun sitä rummutetaan sillä reijässä, niin rummutetaan tuota reijässä. Kahden sormen taktiikka aina, millä sitä rummutetaan. Noin. Ja kyllä vaan naisille voi sanoa, että kyllä ei pitäisi kalahaju paljon haeteta. Kun... Noin. Pysähdy! Vittu!